Terve kaikille, mun nimi on Jyri Heiskanen, mä oon kuntoagentti. Nyt mä kerron teille, kuinka luetaan pakkausselosteita. Eli tässä mulla esimerkissä on pippurimarinoitu broilerin ohut leike. Eli ainesosat, sitten kun niitä lähdetään lukemaan, ensimmäisenä on se ainesosa, jota on eniten pakkauksessa. Tässä tapauksessa broilerin filettä on 74% tuosta pakkauksesta. Seuraavaksi tulee vettä, eli kun tämä on marinaadissa, niin siellä on sitten vettä, löytyy mausteita, on rypsiöljy, suolamausteet, mustapippuri, jene. Ja se, mitä tuoteselosteessa ainesosissa löytyy viimeisenä, niin sitä on vähiten. Eli tässä tapauksessa tuolla löytyy tuo aromit, muun muassa kerma. Eli sitä löytyy sitten tuolla vähiten. Sitten kun monesti kuulee, että pelätään EKD tosi paljon, eli katsotaan näistä tuoteselosteista, ettei sieltä löydy ollenkaan EKD, niin valmistaja saa itse päättää, haluaako hän merkitä pakkaukseen EKD:na vai merkitseekö hän, mitä ne oikeasti tarkoittaa. Eli löytyy myös punajuuren väri, joka on E-koodi, eli ihan luontainen ainesosa, ja se voi merkitä kummin tahansa, eli merkitäänkö E-koodina vai merkitäänkö, että siellä on punajuuriväriä. Mutta mä näytän teille, että kananmuna myös sisältää aika paljon E-koodeja, ja mulla on tässä tämmöinen sivu kuin makuja.fi, niin täällä näkyy, että luonnollisen kananmunan ainesosat. Tätä sisältää syömäsi kananmuna. Eli tässäkin katsotaan se, että mitä se sisältää eniten. Kananmuna sisältää eniten vettä, 75,8% vettä. Seuraavaksi tulee proteiinien osuus, proteiinien jälkeen rasvan osuus. Ja kananmunakin sisältää hyvin vähän sokeria. Mutta se, mistä äsken puhuttiin väriaineista ynnä muista, niin kananmuna sisältää myös väriaineita ihan luonnollisesti. Eli siinä ei ole lisätty mitään. Sitten katsotaan vähän pientä vertailua kahden eri tuotteen välillä. Eli nyt on tullut hirveän isoksi ilmiöksi se, että joka paikassa lukee proteiini sitä, proteiini tätä. Tietyt tuotteet on aina sisältänyt proteiinia, nyt sitä korostetaan. Ja valiolla löytyy kaksi eri tuotetta. On tavallinen maitorahka ja sitten on tämmöinen Valion Profil proteiinirahka. Urheilijoille suositeltu tämmöinen proteiinipitoinen rahka. Okei. Ravintosisältö molemmissa 100 grammaa vertailukohtana. Proteiiniosuus on täysin sama. Eli oli se sitten tavallinen rahka tai sitten proteiinirahka, niin saman verran proteiinia. Rasvaa näissä on myös aika pitkälti saman verran, mutta se missä ero tulee, niin on hiilihydraateissa. Eli tavalliseen maitorahkaan ei ole lisätty ollenkaan sokereita. Siellä on 4,2 grammaa, eli siellä löytyy myös laktoosia totta kai. Mutta sitten tässä Valion Profil proteiinirahkassa, jossa lukee vielä oikeasti isolla, että sokeroimaton, niin siellä löytyy sokereita melkein 10 grammaa 100 grammassa. Eli ei se ihan täysin sokeriton tai rahka ole. Eli kannattaa näitä aina vähän tsekata läpi. Ne missä lukee aina proteiini, sitä, proteiini, tätä, niissä voi olla myös aika paljon sokeria. Tässä mun vinkit tällä kertaa ja toivon oikein mukavaa päivän jatkoa. Pysykää kuulolla.